Oikein hyvää iltapäivää, arvoisa yleisö. Tuhansia tonneja litroja on mennyt vettä Vantaassa ja Kymijoissa niistä ajoista, kun täällä oltiin viimeksi. Ja pikku näytti jo vähän siltä, että oliko tämä nyt sitten tässä. Että näinkö meidät kuopattiin kaikesta huolimatta, mutta toisin kuitenkin kävi. Täällä ollaan ja kiitoksia teille, että olette täällä. Iso käsi teille ja oikein sydämellisesti tervetuloa pitkästä aikaa. Me aloitetaan pitemmittä puheitta ohjelma Scarlet Starlight. Hänen porukkansa sitten tulee esittämään teille aivan ihanaa silmänruokaa. Annetaan sille aplodit. Eli Twist and Twang, olkaa hyvä. Oikein hyvää iltaa Starlight Pinupin puolesta. Meillä tosiaan toista kertaa tänä vuonna on Twist Twang and Twist-kilpailu täällä Nastolan rautalankafestareilla. Meillä on 9 aivan käsittämättömän upeata naista valmiina tuolla lavan takana pääsemään näytille. Mutta ennen kuin päästetään meidän tämän vuoden finalistit esiin, niin pyydetään viime kerran voittaja Kitty M kertomaan kuulumisen. Annetaan aplodit Kittylle. Moikka Kitty. Moi. Mitenkä sun aika on mennyt sitten viime rautalankafestareiden? No aika hiljastahan se on ollut tämän korona-ajan takia, että tämä nyt on ollut tämmöinen haasteellinen aika, ei ole tapahtumia ollut missään, mutta nyt päästiin tänne ja nyt pidetään bileet sitten. Eikö? Tänään pidetään bileet. Yes. Päästetään Kitty M haastattelemaan meidän tämän vuoden Twang & Twist -missikilpailijoita. Ole hyvä. Kiitos. Paperit lentelee. No niin, pyydetään lavalle tyttö numero 1. No hei, kukas olet ja mistä tulet? Mä olen Doris O'Darling ja mä tulen tuolta Järvenpäästä. Okei, no onko sinulla aiempaa kokemusta pin-up-kilpailusta? Itse asiassa pari viikkoa sitten köröteltiin tuolta Pohjanmaalta ja sitten Lapista, että tuolla Midnight Sunissa olin kilpailemassa ja tulin siellä perintöprinsessaksi. Ja viime vuonna olin tuolla pin-up girl-kilpailussa Loimaalla. Että semmoinen kokemus mulla on, mutta tämä on niinku kolmas kerta. Oi, onkohan se kolmas kerta toden sanoo. Mitäs pin-up-kulttuuri merkitsee sinulle? No pin-up-kulttuuri merkitsee mulle elämää. Et se näkyy kyllä ihan mun jokaisessa päivässä. Töissä mä olen sairaanhoitaja, joten mä en ihan niitä mun näitä ihanimpia mekkoja voi laittaa silloin töihin. Mutta aina kun mulla on vapaa-aikaa, niin kyllä ne kampaukset ja kyllä ne mekot ja hiuskukat kulkee mukana. Ja rokki, kunnon rokki. Yes. Ja mikäs hedelmä olisit, jos olisit? No, mä luulen, että voitte varmaan arvata sen. Et mulla on tänään näitä appelsiineja aika paljon. Ja appelsiinit on siis mun ihan ykkösiä vesimelonien lisäksi. Mutta mä tykkään siis todella paljon appelsiineista, koska ne ehkä kuvastaa mua. Mä oon tämmönen energinen ja iloinen ja piristeruiske. No niin. Ja entäs minkäs takia juuri sinä olisit tämän vuoden Miss Twang & Twist? Ehkä se on just se mun persoona. Ja se, että jos mulla pyytää tanssia, niin minähän tanssin. Ja kyllä mä rokkaan. Kiitos paljon. Annetaan aplodit tyttö numero 1. Sitten pyydetään tyttö numero 2.
No hei, mistäs tulet ja kuka olet? Mä oon Sparkling Saga Divine ja tulen tuolta Joensuusta. Okei, samalta suunnalta. Onko sinulla aiempaa kokemusta pin-up-kilpailuista? Ensimmäisiin pin-up-kilpailuihin osallistuin 2 vuotta sitten ja 2-3 kilpailua on takana. Okei, mitäs pin-up-kulttuuri merkitsee sinulle? Se ehkä alkoi harrastuksena, mutta nykyään se on kyllä niin kuin mun elämäntapa, ihan sydämen asia. Näkyy arjessa ja juhlassa. Tykkään käydä cruisingeissa ja tapahtumissa muissa. Okei, kuulostaa aivan ihanalta. Mikäs 60-luvun auto olisit? Kotipaikalla tallissa odottaa Toyota Crown-laittoa. Se on nyt 25 vuotta seisomassa ja on haaveena, että saataisiin isälle se kuntoon ja päästä sillä vielä ajelemaan. Oi että! Mikäs tekee sinusta Miss Wangetwistin 2022? Tällainen aurinkoinen, energinen ilopilleri Savosta, niin toisi varmasti sellaisen omanlaisen ripauksensa tähän tapahtumaan. Okei, kiitos paljon. Ja sitten pyydetään tyttö numero 3. Hei, kukas olet ja mistä tulet? Mä oon Linda von Flames ja tulen Brasiliasta. Mulla oli pitkä matka. Prassityttö. Onko sinulla aiempaa kokemusta pin-up-kilpailuista? Mulla on ollut tosi lyhyt ja tuori, että nyt keväällä osallistui yksi semmoista 60-luvulla siellä Ylöjärvellä pin-up-kilpailu. Ja yllätyksenä voiti sen. Onnea! Mitäs pin-up merkitsee sinulle? No pin-up, että tulee mun elämään musiikin kautta. Että lapsesta on kuullut 50- ja 60-luvulla musiikkia. Mutta erityisesti, että se pin-up antaa mulla voimaa, semmoista vastapainoa, että siitä mulla on tosi raskaasta töitä. Ja se vähän anna mulle illo ja voima sitten jaksaa. Okei, ihanaa. Mikäs hedelmä olisit? Mä olisin varmasti pitaja, semmoista eksoottinen hedelmä ja kaunis väri. Lohikäärmehedelmä. Se on hyvää. Miksi juuri sinut pitäisi valita Miss Wangetwististä? Tämä on kaikista vaikea sitten vastata, mutta kaikki tyttö, joka tänään kilpailee, että ovat niin kauniilta ja ansaitsevat sitten voita niin kuin minäkin. Mutta jos en ole valmis häviämään, emä ansaitsee sitten voitto. Ja erityisesti tärkeintä, että sisäkäyneys heijastuu. Se on tärkeintä. Olipa kauniisti sanottu. Kiitos, annetaan aplodit. Ja sitten pyydetään lavalle tyttö numero 4. Heipä hei, kuka olet ja mistä tulet? Mä oon Meija Deville ja tuun Riihimäeltä. Okei, onko sinulla aiempaa kokemusta pin-up-kilpailuista? Mä kisailin tuossa sanotaan vuodesta 2014 vuoteen 2018 aika aktiivisesti ja sitten päätin ottaa vähän aikaa itselleni ja semmoista hiljaiseloa ja nyt mä oon vähän yllättäen täällä ja viikon päästä olisi tarkoitus lähteä Ruotsiin vähän seikkailemaan. Westerosin kisat. Okei, onnea sinnekin. Mitäs pin-up sinulle merkitsee? Pin-up on mulle ehkä semmoinen keino ilmaista mun omaa naiseutta ja laittautua silleen vähän tavallista nätimmin. Et mä tykkään hirveästi 50-60-luvun teemasta ylipäänsä ja se näkyy mun elämäntyylissä ihan päivittäin. Mikäs auto olisit 60-luvulta? Tää on mulle niin helppo kysymys, kun mulla on itellä
pihassa 62 Plymouth Fury, ja se on vähän semmoinen persoonallisempi auto, semmoinen, että sitä joko vihataan tai rakastetaan, niin mä jotenkin samaistun ihan tähän mun omaan autooni niin paljon. Okei, ihanaa. Entäs mikä tekee sinut tämän vuoden Miss Planet Vistiksi, jos valitat osuu kohdallesi? Mä sanoisin, että se on mun persona, ja sit mulla on tämmönen hauska juttu, että mä en osaa tanssia yhtään. Eli jos mut valittais, niin tietysti siinä olisi hirveän hyvä mahdollisuus, että kaikki täällä olevat opettais mua tanssimaankin. Okei, paljon kiitoksia, annetaan aplodit. Ja sitten tyttö numero 5. Heipä hei, kuka olet ja mistä tulet? Hei, olen Lolala Rouge ja tulen Hollolasta. Okei, no onko sinulla aiempaa kokemusta pin-up-kilpailuista? Ei ole aiempaa kokemusta, ihan on ensikertalainen. No niin, joskushan se on sekin aloitettava. Mitä pin-up merkitsee sinulle? Pin-up merkitsee vaihtelua, vastapainoa normaali elämälle, joka on aika maskuliinista. Ja pin-up antaa luvan olla naisellinen, seksikäs nainen. Ooo, mikäs hedelmä olisit? Minä olisin meloni, kova kuori, ihanan pehmeä ja makea sisus. Olala! Mikäs tekisi sinut Miss Vänjä Twistiksi 2022, jos valinta osuisi? Voisin olla esimerkkinä, että kuka tahansa voi olla pin-up-tyttö. Kiitos. Annetaan aplodit. Sitten pyydetään tyttö numero 6. No hei, kukas olet ja mistä tulet? Hei kaikille. Olen Sanilo ja Donna ja tulen Luusniemeltä. Ahaa, tätä en ole kuullutkaan. Onko sinulla aiempaa kokemusta pin-up-kilpailuista? Itse pin-up-kilpailuihin en ole koskaan osallistunut, mutta vuonna 1994, milloin ehkä kaikki näistä ei ollut edes vielä syntyneet, osallistuin Hirvensalmen kesätyttökilpailuun. Et pikkasen on tuota kisataukoa nyt välissä. Okei. No mitäs pin-up merkitsee sinulle? Pin-up on ehdottomasti naisellisuutta, iloa ja koko maailmaa ei voi pelastaa, mutta voi saada sen viereisen ihmisen hymyilemään. Ainakin kotona meillä hymyillään, kun laitan mekon päälle. Okei, kiitos. Mikäs 60-luvun auto olisit, jos olisit? Nyt mulla on joku ampiainen korvassa, mutta elkä antako sen haitata. Olisin ehdottomasti Volvo Amazon, kreikkalaisen mytologian soturinainen, minkä mukaan Amazon on myös nimetty. Okei, aika hienoa. Miksi sinut pitäisi valita Miss Tänget Twistiksi 2022? No hitto, miksi ei? Meitä on 9 upeita naista, mutta mut voisi kyllä ihan hyvin valita. Eiks vaan? Asennetta löytyy. Kiitos, aplodit. Ja tyttö numero 7. Hei, kukas olet ja mistä tulet? No moi, on Divin Lamer ja tuun Kerimäeltä. Okei, onko sinulla aiempaa kokemusta pin-up-kilpailuista? No nämä on toiset kilpailut, että ennen koronaa olin Miss Pin Beauty-kisoissa ja sieltä tuli ykköspaikka. No niin, onnittelut siitä edelleen. Ja mitä pin-up merkitsee sinulle? Niin kuin täällä on monet sanonut, että se tuo voimaa niin kuin siihen arkeen ja on niin kuin erilaista sitten, vaikka niin kuin voi laittaa tuo, vaikka ei välttämättä mihinkään lähde, se tuo itselle semmoista voimaa. Näin se on. Mikäs hedelmä olisit? Tämä on vaikea. Me vastaan, että vadelma, vaikka se ei ole hedelmä, mutta se on makea ja se on vähän semmoinen
kirpsakka. Okei, ihanaa. Mikäs tekisi sinusta Miss Bang & Twist 2022? No, mä oon tämmönen näväkkä savolainen nainen ja kädessä pysyy puuterihuisku ja moottorisaha, mutta tää musiikki on se, mikä saa niinku mut oikeesti elämästä. Oi, ihanaa, monitaituri nainen. Kiitoksia, annetaan aplodit. Ja sitten pyydetään tyttö numero 8. No hei, kuka olet ja mistä tulet? Seri Emily Lahdesta, ihan hiljattain vasta muuttanut. Onko sinulla aiempaa kokemusta pin-up-kilpailuista? On muutaman vuoden takaa, mutta enemmän nyt viime aikoina kisaillut karaokeissa, että siellä sitten vähän paremmin. Okei, toinen monitaituri. Mitäs pin-up merkitsee sinulle? Ihan elämäntapaa ja sitä, että voi ihan pikkasen olla semmoinen pilke silmäkulmassa, kun kulkee tuolla kaduilla. Mikäs 60-luvun auto oli sitten? Mä en oikeastaan 60-luvun autoista tiedä. Mä sanoisin melkein, että mä oon pappamopo. Hitaasti, mutta varmasti paikalla. Miksi juuri sinut pitäisi valita Miss Bang & Twist 2022? Mä luulen, että mä olisin semmonen väripilkku, että varmasti huomataan, missä mä oon. Kiitos, se on kyllä totta. Upean väriset hiukset. Ja sitten pyydetään tyttö numero 9. Heipä hei, kuka olet ja mistä tulet? No hei hei, mä oon Cherisla Sot ja tulen Säkylästä. Säkylässä on Suomen ainut sokeritehdas. Okei, nyt tuli tietoa sieltä. Onko sinulla aiempaa kokemusta pin-up-kilpailusta? No itse asiassa on, että 2019 mut valittiin Lahdessa Miss Pirate 50s. Eli voitin sen kisan. Sitten on ollut parit muussakin kisassa, missä en ole pärjännyt yhtään. Eli kokemusta on. Okei, mitäs pin-up merkitsee sinulle? No mulle pin-up merkitsee sitä, että on tämmöistä aikuisten naisten prinsessaleikkiä. No niin, entäpä millainen, mikä hedelmä olisit? Tää on paha, koska Satu sanoi, että ei saa pelästyttää ketään, mutta mä sanon kuitenkin, että mä olisin persikka ja jokainen saa ihan itse miettiä, että miksi. Okei. Okay. Ja miksikäs sinä olisit se paras Miss Bang & Twist 2022. No niin kuin olette nähneet, niin täällä on ihania tyttöjä 8 muuta mun lisäksi. Mutta minä olen joskus tanssinut twistiä Teddy and the Tigersin mukana. Okei, että nähdään varmaan sun twistailut. Kiitos, aplodit. No niin, nyt ollaan nähty nämä kaikki ihanat 9 kaunokaista. Ja onkos täällä Satu paikalla? No niin, eli annetaan vielä kerran aplodit heille. Kilpailua muotinäytös numerolla. Meidän kilpailuammehan sponsoroi ihan huikeat yhteistyökumppanit, joiden asuja ja koruja me tässä seuraavassa muotinäytöksessä esittelemme. Täällä paikan päällä on wannabe.fin ihana Mekko Koju tuolla aivan sisääntulo yhteydessä.
Kaikki ihanat naisten asut kohta, mitä täällä lavalla näette, niin on wannabeen mallistosta. Joten jos löydät itsellesi jotain kivaa tai vaikka vaimolle kotiin viemiseksi, niin tiedätte, wannabeilta niitä saa. Myös korut on meidän ihana sponsorimme. Kallo ja korukooti Oti Saksliin lahjoittanut likkojen käyttöön täksi päiväksi. Lisäksi naisilla on aivan upeita kampauksia, niissä hiuskukat, jotka on ihan mittatilaustyönä tehnyt tätä Twang & Twist-kilpailua varten Firefox Flowers Designs. Ja vielä näytöksessä nähtävä kosmetiikka on Oriflamein, Sinin Oriflamien tarjoama. Eiköhän pistetä show käynti, vai mitä olette mieltä? Todellakin! Saiskohan tuo Mimmo radion päälle, että pistettäis bileet pysty. Kokeillaanpa. Thank you.
niin, sitten Starlight. Kiitos, Keke. Nythän on siis semmoinen suuri hetki käsillä, että te arvon yleisö pääsette äänestämään huutoäänestyksellä. Kuka näistä ihanista arvon kaunottarista, tulkaas mimit lavalle sieltä, on tämän vuoden Miss Twanget Twist, eli siis ensi vuonna, kun on 25. juhlavuosi Rautalankafestareilla, niin emännoimassa silloin täällä meidän showta. Tulkaa vähän tänne päin, niin kaikki mahtuu. Kyllä täällä tuvassa tila riittää. Otetaan pieni harjoittelukierros, testataan, onko teillä äänet hyvin auki. Kitty M on jo konkari, hän huuahti teidät viimeksi aivan niin kuin huimiin desibelilukemiin. Niin katsotaan, irtoako tänään yhtä paljon. Oletteko te valmiita? No niin, kokeillaan. Aika laimeeta hei, oli tuo tämmönen daami täällä huuattaa, joten on hiljaa siellä niinku hihkutte. Otetaan pikkusen parempi, joko? Toimii! Mitä mieltä olette tytöt, onko hyvin äänet auki? Okei, oliko valmiita? No niin, Assarikin saatiin paikalle, me tässä vasta testattiin. Pitäisköhän me vielä kolmannen kerran huutaa vähän se, että saadaan desibelimittarikin kalibroitua. Onko äänitekniikan pojat meidän desibelimittari missä? Siellä. Hyvä. Sun pitäisi varmaan tulla pikkusen tänne päin, koska naiset tässä huutaa varmaan aika lujaa kilpasiskoilleensa. Ottaako mittari lukemia? Tuleeko sinne sisään jotakin? Hyvä. No niin. Ensimmäisenä The Miss Twanget Twist 2022 finalistina omat huutoäänet tulee ottamaan numero 1 Doris O'Darling. Ole hyvä! Ja numerolla 2 Sparkling Saga Divine. Ja numerolla 3 äänensä tulee huudattamaan Linda von Flames. Hän ei ole tyytyväinen. Brasilialaiskaunotar on vaativa. Nyt pitää saada lisää ääniä. Numerolla 4 teidät tulee huudattamaan Meija de Ville. Kolmosesta yhteen, eli 3, 2, 1. Ja numerolla 5 tulee ottamaan äänesi Lola Love Rouge. Ja lähtee nyt! Ja numerolla 6 teidät huudattaa Sunny LaDonna. Ootko valmis? Onko yleisö valmis? Huutoa kolmannella ja minä haluan kuulla. 1, 2, 3 ja... Kiitos. Numerolla 7 teidät huudattaa Divine Lambert. Ja sitten numerolla 8 Cherry Emily, ota huutoäänet itsellesi.
Hänellä on kuuma. Illan viimeiset huutoäänet, vaan ne kuitenkaan vähäisimmät. Numerolla 9, Cherry Slashot. Huudatappa. Kaikki tytöt on nyt ottaneet huutoäänensä. Kysytäänpä täältä Assarilta ja desibelimieheltä, onnistuko meillä kaikki? Jo ei katsota tuloksia vielä, mutta saiko kaikki lukemat? Yes. Tämä onnistui, tämä meidän desibelimittaus. Annetaan meidän ihanille daameille vielä hurjaan raikuvat aplodit. Vielä kuullaan live-musiikkia ennen kuin meidän tämän illan jännittävin paikka kenties, ainakin meidän naisten mielestä selviää, kun paljastetaan, että kuka on tämän vuoden Miss Vänget Viist. Mutta ihan huikean upeita naisia meillä on täällä, eikö? Kyllä! Kiitos Miss Vänget Viist -finalistit, että olette tänä iltana täällä meitä viihdyttämässä. Maltetaan vielä jännittää ja odottaa hetki. Seuraavan kerran, kun me ollaan täällä lavalla, niin joku teistä kruunataan. Miss Vänget Viist 2022, eikä 2002. Se oli jo 20 vuotta sitten. Anteeksi! Elle höllyttää päätä, mutta jatketaan live-musalla. Kiitos. Elämme äärimmäisen jännittäviä aikoja, sillä aivan tuota pikaa selviää, kuka meidän ihanista Vänget Viist -kaunottarista voittaa tänä vuonna Miss Vänget Viist 2022 -titteli. Tulkaas mimmit lauteille sieltä. Aplodeja naisille, eikö? Vai onko joku eksynyt tanssiin syövereihin? On meillä siellä tosi nätti rivi. Ihanaa! Kiva ilta on ollut meillä, mutta ennen kuin päästään palkitsemaan meidän Miss Vänget Viist, niin näillä ihanilla naisilla on ollut pieni salapoliisi tehtävä täällä festarialueella. Ja he ovat valinneet teidän yleisön joukosta kaksi henkilöä, jotka toivotaan saapuvan pian tänne lavalle meidän seuraan. Riitta Lahdesta, sinä, jolla on aivan ihana tumma tukka kampauksella, kerran sinisen kukka mekon, missä olet, voisitko saapua tänne tanssilattian puolelle? Tiedämme, että olet täällä vielä. Näkyykö jossain Riittaa? Tuokaas Riitta Lahdesta tänne. No niin, sieltä löytyi hän. Tervetuloa. Me on valittu Riitta Lahdesta neiti Rautalangaksi tänä vuonna hänen upean tyylinsä vuoksi. Anna taas Riitalle ihan mahtavat aplodit.
Hei. Hei. Elä suotta ujostele. Eikö ole suuri kunnia, että nämä kaunottaret ovat sinut valinneet neiti Rautalangaksi tänä vuonna? Mitä? Nyt vetää ihan sanattomaksi. No katsokaapa tämän naisen tyyli, eikö ole aika wow? Todella upea. Tuolta Lola Blueheartilta saat hakea sinun pienen palkintosi ja jäädä tänne lavalle hetkeksi vielä meidän kanssa. Ja koska meillä on täällä neiti Rautalanka, niin kyllähän me tarvitaan myös herra Rautalanka. Ja senkin nämä ihanat naiset ovat ponganneet teidän joukosta. Minäpä luntaan hieman. Meidän herra Rautalanka tulee uudelta maalta. Hän on Kalle. Hänellä on panterikuvioita paidassaan. Onko Kalle vielä paikalla? Kalle on rockabillimiehiä, mutta hän on isänsä pakottamana tullut Rautalanka-festareille. Ja kuinkas kävikään, hänestä tuli herra Rautalanka. Mutta missä on Kalle? Näkyykö Kallea missään? Ei kai Kalle ole vielä kerennyt livistä. Katselkaapas ympärillenne, näkyykö Kallea missään? Kallella oli hienosti tukka laitettu ja panterikuvioita paidassansa. Näkyykö Kallea missään? Nimenomaan. Odotellaan pikkunen hetki vielä, jos Kalle jostain ilmestyisi. Mutta jos Kalle ei ilmesty, niin ei hätää, meillä on kyllä varsin erinomainen vaihtoehto. Onkohan se likat niin, että Kalle on lähtenyt nyt sinne rockabillikinkereihin sitten kerta täällä? Ei rockabillia vielä ole riittävästi vissiin ollut tällä illalla. No mutta hei, otetaanko meidän todella hyvä toinen vaihtoehto, koska mehän ollaan varauduttu aina kaikkeen, niin meillä on myös vaihtoehtoja olemassa. Yleisön seassa on vallan hurmaavan karismaattinen herrasmies, joka näyttää aivan Topi Sorsakoskelta. Mustassa hatussa siellä eturivissä melkein. Tervetuloa, tule hakemaan herra Rautalanka-titteli täällä. Hei. Terve. Myös Kalle. Minä jo kerkesin säikähtää äsken. No nyt sait säikähtää sitten ihan tosissa. Kyllä. Eikö näytäkin aika Topi Sorsakoskelta tämä herra täällä vieressä? Oho, kyllä aika liki. Mutta hän on Kalle ja Kalle on mistä kaukaa tullut? Porvoosta. Kalle Porvoosta. Kannatti tulla Rautalanka-festareille, nimittäin olet vuoden 2022 herra Rautalanka, ja tuolta Lola Blueheartilta saat hakea palkintosi. Kiitos neiti ja herra Rautalangalle. Te saatte mennä nyt omiin kuvioihinne. Tuonne ei tarvi enää jännittää. Kuvia otetaan vielä. Tässä välissä kerron teille, ketkä kaikki ovat mukana yhteistyössä olleet meidän Twisted Van-kilpailuja, joiden palkinnoissa. Meillä on ihan tosi upeita paikallisia sponsoreita ja hieman kauempaakin yhteistyökumppaneita. Wannabe.fi, aivan upeat mekot tarjonnut meidän tytöille. Sinin Oriflamin kosmetiikka. Salon Frillan ihanat naiset tarjoilee voittajalle hemmottelua. Immilän myllykahvio, aivan ihana, idyllinen pieni kahvila tässä aivan lähellä. Käykää, jos ette ole vielä poikenneet. Firefox Flowers Designs on nämä aivan upeat hiuslaitteet naisille. Mittatilaustyönä tehnyt ihan tätä Rautalanka-festaritapahtumaa varten. Ja Kallo ja korupuoti Outi Saxlin on nämä aivan upeat korut naisille. Tehnyt tähän iltaan.
Mutta nyt ehkä olisi aika siirtyä meidän The Miss Bang at Twist -palkintojen jakoon. Ja koska teillä oli salapoliisitehtävä, niin myös meillä, Lola Blueheartilla ja Miss Kitillä, minulla oli pieni salapoliisitehtävä. Me olemme nimittäin valinneet teidän joukosta neiti Fiiliksen, joka on tuonut hyvää meininkiä teidän kaikkien keskuuteen ja ollut ihanalla tavalla tänään sparraamassa ja tsemppaamassa kaikkia, mutta myös tällä alueella ollut ihastuttava iloinen itsensä. Oletteko valmiita rumpujen pärinää? Hän on Sparkling Saga Divine. Onnea, Sparkling Saga Divine. Ja sitten olisi aika julkistaa toinen perintöprinsessa. Ja nämä meidän kilpailun tuloksethan tuli aivan pelkästään siis huutoäänestyksen perusteella. Ja itselleensä huudatti toisen perintöprinsessan tittelin. Ihana nainen. Tumma. Sunny LaDonna! Isot aplodit Sunny LaDonnalle! Kaikki osallistujat saavat kyllä palkinnot, mutta palkitaan seuraavaksi meidän ensimmäinen perintöprinsessa. Hän on myöskin tumma ja tulinen. Uinut aika pitkän matkan päästäkseen tänne Suomeen. Linda von Flames! Ja nyt sitten vähän siitä rumpujen pärinää, korkojen kopinaa. Meillä nimittäin aivan tuolta pikaa selviää, kuka on The Miss Bang at Twist 2022. Ja emännöi siis ensi vuonna 25. rautalankafestarit. Oletteko valmiita? Mitä? Oletteko valmiita kuulemaan, kuka voitti? Minä tarkistin vielä, että lausun varmasti oikein. Vuoden 2022 Miss Bang at Twist on aivan upea, ihana, ihastuttava, tumma, pirtsakka, karkkivaras Divine Lamere! Ja kuinkas kävikään? Hänhän valittiin siis edellisillä rautalankafestareilla neiti Rautalangaksi. Ja nyt hän on tämmöistä vängättävistä, että aika hyvin meni putkeen vai mitenkään omasta mielestä? En osaa sanoa mitään, ihan niinku. Savolainen meni hiljaiseksi. Onneksi olkoon hurjasti. Ja Miss Kitty M siirtää oman hallinta-aikansa ihonan ison pystin Divine Lamerin valtaan. Ja hän sitten luovuttaa sen seuraavana vuonna taas seuraajalleen. Tämä on herkkä hetki. Myself to cry.
kuvia niin, että voittajakolmikko tulee tähän keskelle ja muut sitten sinne sivuille. Starlight-pinnat kiittää meidän puolesta. Twanget Beast oli tässä tänä iltana, mutta hyvä musiikki ja festarit jatkuu vielä. Kiitos. Just be, I'm gonna look her.